tien ojasta. Saat multaa horman, se rentun ruusu on, kun juoppovalli tuli pojasta. Olen viikon ollut tiettömällä tiellä, krapulasta rapakossa heräsin. Eivät ruusut kuki, eikä tuoksu siellä. Yhden horsman kukaan keräsin. Sinne maantien ojaan viimein taju sammui. Niin kuin sika röhkin kuraa vedessään. Sitti sonttiainen pörräs lehmä ammui. Paluu arkeen oli edessään. Mutta saat multa horsman, se rentun ruusu on, sen voimin tuolta maantien ojasta. En mä tiedä, mä oon ehkä semmonen kulkuri, että mä tykkään kiertää ja... Mä oon 30 vuotta katsellut tätä hommaa. Ja mun täytyy sanoa yksi semmonen ihan kylmän rauhallinen totuus. Ja se on todella kylmän rauhallinen totuus. Kaiken näköistä vipeltäjää pyörii, kaiken näköistä sählää ja söhlää. Ja. Mutta täytyy erottaa kaksi asiaa. Luojat, eli tekijät, ja sitten ne, jotka vaan hössöttää ja lauleskelee jotain. Paskan tärkeitä ralleja. Minut tunsi kaikki naiset kaupungin. Ja minä kaikki naiset tietenkin. Charmia riitti vaikka jakaa muillekin. En tiedä minkälainen oli Casanova aikoinaan. Sanon teille vaan. Että jotain kyllä tiesin minäkin. Mä vannoin, etten koskaan mene naimisiin. En rahojani tuhlaa sormuksiin. En koskaan helly naisen kyyneliin. Mut surullinen on laulu loppu, arvaatko sen? Mä ostin sormuksen. Lopun laululleni silloin sanoin tahdon. Surullinen on laulun lappu, arvaatko sen? Mä ostin sormuksen. Lopun laululleni silloin sanoin tahdon. En kerro kuinka jouduin naimisiin, ehkä viimein hellyin naisen kyyneliin, tai vaimon tuomiin pieniin kaksosiin. Tai vaimon tuomiin pieniin kaksosiin. Tai vaimon Juuna, tämä koko homma oikeastaan alkoi sillä, että mä olin 13, sitten oli yksi kaveri, joka oli 14, eli Salem Beksi, joka teki semmoisia runoja, ja mä rupesin säveltelemään niitä. Ja kukaan ei niin kuin digannut meitä, ja sitten yhtäkkiä tapahtuikin semmonen juttu, että kaikki dikkasikin koko homma. Protesti, se oli jotain semmoista, että nuoriso niin kuin halusi jotain uutta tällaista systeemiä. Siis vanha systeemi oli liian vanha. Se oli paska siis suoraan. Se ei ollut hyvä. Okei, se on vieläkin. Pa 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 p
tiedä mitä aikaan sai, kun minut silloin naisten tanssiin hai. Mä hetken kirkkaan tähti taivaan näin, ja tanssisali pyöri silmissäin. On siitä viikko nyt jo jäänyt taas, silti unta en mä öisin saa. Kun sydän kurkkuun pomppii joka yö, se hullu lailla epätahtiin lyö. Jos ihmiset hyväksyy sen, että mä laulan tuolla muutaman rallin sen ja niin kuin mä haluan sen laulaa, jos he hyväksyvät sen, no okei, okay, jos ei, niin ei. Kun mä en voi sille mitään, kun tässä on nyt jo viidettä sukupolvea vedettä ja aina kaikki dikkaa, kaikki tykkää. Täytyyhän siinä olla jotain. Kun istun samaan pöytään niin, tuo sydän pomppaa melkein piduksi. Ja jatkuvasti mieles kellässään, tai sydän hyppää ulospäin kantaan. Tai sinä yksin mua auttaa vain, jos hetken kanssain vielä karteloin. Kun sydän kurkkuun pomppii joka yö, se hullun lailla epätahtiin lyö. Pain, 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 pain. Se on ihan eri juttu, jos luodaan tai lauletaan joku iskelmä. Me ollaan luotu, me ollaan Veksin kanssa tehty semmoisia juttuja. Ja niin paljon. Ne on kaikki täältä sielusta ja täältä pienestä pöntöstä lähtenyt liikenteeseen. Mä haluan toteuttaa itseäni kuin pelkästään. Mä olen se, mikä mä olen ja sillä sivulla. Olet maamme armahin, Härmland, Riisirantaan. Siellä on kirppuja, luteita, täitä, seassa lapsia pellava päitä, itkua, parkua jatkuvaa. Kai niin hyvin mä ihanuuksien ihmeen maa. Minkä Jooseppi kylpää sen vaimo taas niittää, on pirtissä Joosepin elämäntyö. Minä yhdelle miehelle touhua riittää, niin pitkä on Pohjolan valoisa yö. Olen maamme armani Suomen maa, Riisirantaa. Ketään kumpikin laski, aivalle mua jatkuvaa. Olet maamme armani Suomen maa. Syö mitä saat, on elämisen ehto. Tyhjänä milloinkaan seiso ei kehto. Ihanuuksien ihmeen maan, minkä nuorena oppii sen vanhana taitaa sen. Kamariin voi vahvistaa, koska vainokin pitää vain risaista paitaa. Se vanhankin vielä niin nuoreksi saa. Olen maamme aina. Tämä on niin hieno maa. Mä oon kiertänyt tämän pallon. Sanotaan tämän maapallon, niin kuin tarkoittaa. 42 000 kilometriä nyt halka sieltä suunnilleen. Niin 4 kertaa. Mun täytyy sanoa, että tää on niin komea maa, tää on niin hieno maa tää Suomi, ja täällä on tilaa
kaikille meille, ketkä täällä ollaan. Mutta joku sähkö edelleen. Koska lehmä ei nytsä niin tyhjä maitokannus, ois muuten ehkä ruostunut kokonaan. Mutta siitä on värkätty se vanuvannu. Iloa murheisiin tiputtelemaan, olet maamme armaani Suomen maa. Ihan uusien ryysyrantaan. Se oli vähän surullista, se oli vähän surumielistä juttua se. Mutta sitten seuraavana otetaan yksi pieni tommonen rock at rolli kipale tähän väliin, että saadaan pikkusen semmoista pientä sipinää ja säpinää. Suomen Pankin pääkonttori. Päivä tuli setelleitä laskien, mut korvissa ei soi vain kanteri rock. Kanteri rock. Jäi se lumoukseen, kun soi kanteri rock. Viimeis kouppari nappas mut, ei haaveet rikkaus ja miljoonat. Se kylmä selli sekä kalteri, käytävillä kaipui vain tuo kanteri rock. Kanteri rock. Se lumaus sen, kun soin kanteri-rock. Ja nyt mua viedään linnasta linnaan, nyt mua viedään linnasta linnaan, kantain kahleitaan. Vuosikaudet söin leipää valtion, ulkopuolen tunsin joka tiilen pää. Laudun soi vai laulu tää, johon yhti koko vuoden vankilan nauraa. Kanteri-rock. Jäi se lumoukseen, kun soi kanteri-rock. Viimein aukes korit vapauden, taakse päivän vankeuden. On kanteri-rock, muisto vaan. Niin, mä olen siinä mielessä huoleton, että mä en ajattele esimerkiksi, mitä nyt tapahtuu tunnin kuluttua. Et ehkä se on sitten sitä huolettomuutta, mutta mä en niin kuin kuitenkaan halua ajatella, mitä on huomenna. Ehkä mä olen väärässä. Mä tiedän sen, että totta kai jokaisen ihmisen tässä yhteiskuntajärjestelmässä täytyisi ajatella ja puntsata avioliittoa ja tämmöistä elämää lapsia, mutta en mä tiedä, mä en voi. Mikä toi on, toi pumpuri? Mikä toi on tossa? Mikä? Toi. Mikä se on? Niin. Se pumpuli? Niin. No, mutta eikö sä just sano, että se on pumpuli? Joo, mutta mitä toi keppi tarkoittaa? Keppi? Niin. No kaverihan pitää sitä keppiä siinä. No tämmönen musta pitkä keppi. No, miksi siinä tarvitsee? Tarvitsee. Niin mitä varten se tarvitsee? Niin. Niin. Enpäs tiedä, koeta sit se päätellä, mitä varten se tarvitsee. Olisikohan siellä mikrofoni sisällä? Ei. Eikö ole? Ei. Mutta entäs jos on? Heko, heko. Heko, heko. Tulee totuudet, tulee esiin. No kun isä on kotona, niin on hirveen hieno asia ja lapset nauttii kauheasti, mutta se on tietysti haittapuoli Antin ammatissa, että Antti on niin paljon liikenteessä. Se on. Tosin saattaa vähän haitata se, että kun kaikki on nyt monoa. Potilas on 40-vuotias mies, joka on äkillisesti saanut oikeaan korvaan kuulonalentuman joulukuussa 1982. Tutkittu ja hoidettu Tampereen yliopistollisessa keskussairaalassa,
Tila on jonkin verran korjaantunut seurannan aikana, mutta edelleenkään potilas ei kuule juuri lainkaan oikealla korvalla. Ja toisaalta hän kuulee kovan äänen erilaatuisena oikealla ja vasemmalla korvalla. On ilmeistä, että sairaus oireineen jatkuu nykyisessä vaikeusasteessa pitkään ja ammatillisten kuntoutussuunnitelmien on lähdettävä siitä, ettei potilas enää pysty toimimaan esittävänä laulutaiteilijana, säveltäjänä tai sovittajana. Kyseessä on työkyvyttömyys entiseen ansiotyöhön nähden. Näin on. Joo. Nythän tilanne on se nimittäin, että jos mä oon ihan rehellinen, niin eihän sitä paljon kyllä kerkiä kotona perheen kanssa olla. Kun täytyy pyöriä ja sählätä tuolla maailmalla. Ja se johtuu ainoastaan siitä, kun ihmiset vaatii. Pyytää ja se koko liksa homma on siinä, että eihän näitä millään näitä kiltsiä muuten perhettä elättää, jos ei tuolta maailmalta hae sitä, mikä ne nyt sanoo sitä. Toiset sanoo nappula. Mistä ne sanoo? Komea valo. Komeeksi valoksi, niin joku sanoo urhon kuvaksi, joku sanoo. Siinä on niin kai rypäleitä, niin on niin monta nimeä, ei niistä tiedä. Mutta haettava se on tuolta maailmalta. Ei sitä muualta saa. Lieves tuoreen Liisa, tyttö tehtaan varjoista. Lieves tuoreen Liisa, sienin Suomen marjoista. Kun tehdas avas porttinsa, mä liksaa jälleen sain. Jatki sapurren lamalta, sun Liisa tanssiin hain. Sä kuuluisin ja kaunein olit varmaan näillä main. Me tanssin jälkeen hameilimme kauan rinnakkain. Ja katselimme likaojan juoksuun, sen kuohuissa rakkaus soi. Sun hurmaavan haju vetes tuoksuun, se varmuuden limpusta toi. Lieves tuore Liisa, tyttö tehtaan varjoista. Lieves tuore Liisa, siemin Suomen marjoista. Sitten on kaiken näköistä vitsinvääntä ja on niin, jotka ei tee mitään, niin toi, jaa, se saavat apurahaa ja kaiken näköistä tuommoista sääkeli. Mäkin annoin tuossa justiin täytille eläkettä, mutta ei semmoista tullu, kun oli kuulemma. Niitä oli liian vähän. Mulle ei riittänyt. Mä en ollut nähtävästi tarpeeksi ansioitunut sitten niin kansantaiteilija vielä tässä vaiheessa. Ja nyt sitten ruvetaankin pistetään oikein hulinaksi. Ja ruvetaan pitämään oikein hauskaa. Eiks näin oo? Näin pitää olla. Ja nimittäin minä äsken kysyin tuolla takahuoneessa tuolta pomolta, että kuinkas paljon tähän parketille nyt sitten sitä hikeä saa irrotella tässä seuraavan puolen tunnin aikana. Pomo sanoi, että semmoinen 200-300 litraa nyt koitetaan ottaa teidän ihokkaasta irti. Ja me täällä koitetaan todella pitää poikien kanssa semmoista vauhtia, että se hiki todella irtoaa tuohon parketin pintaan. Ja sovitaan niin, että hakukin on ihan sekainen, kaikki hakee, ketkä kerkii, ei ole mitään väliä. Ja siitä vaan sitten voimakkaasti tossua ja tohvelia parketin pintaan, me koitetaan pitää täällä semmoista sopivaa vauhtia päällä. Simmarit tandaraa, sammarit tandaraa. Oli simmarit, sammarit, kummarit ja pipo, kun ensi kerran sun mä näin.
Poliisin parit sammarit, kumparit ja piipot ja tuusipista syrmessäin. Vähän myöhemmin taas sun kohtasin, oli uudet kuteet mullakin. Poliisin parit sammarit, kumparit ja piipot, kun astelimme vierekkäin. Totta kai multa menee sitä vero. Mm-hmm. Se pidätetään automaattisesti sisään. Jaa. En mä sille mitään. Ja näin on ollut aina, koko ajan mitä mä oon tehnyt töitä. Kuinka se on mahdollista, että viihdyttämällä ihmisiä yksi ihminen pystyy tekemään 1,5 miljoonaa verovelkaa? Olimme kauniita kumpikin ja me tiesimme myöskin sen, kun iltaisin kiersimme korttelin käsi kädessä astellen. Se harmitti toisia tietenkin, mutta nauratti meitä vain. Ja ilta kun peittyi jo varjoihin, sulta suuremman sulle sain. Meni saakeli rahahommat pieleen, Peppu aukesi komeasti näin. Tulee äiti nyt väkisinkin mieleen, fyrkkahommat pyörii väärin päin. Taisi hommat nää nousta mulle nuppiin, tehtiin tuolitkin minkistä vaan. Kalliit kohtaiset sekoiteltiin kuppiin, olin mahtavin päällä mä maan. Kun on jätkä, niin jätkäksi myös jääkin, verot fyrkkani kerralla vei. Jälleen köyhänä keikoillani mäkin, mulle rikkaus kuuluu tein. Sen verran varmasti tulikin jo tommonen lämpöinen olo, että seuraavana voisimme ottaa yhden kipaleen tommosta kuteitten poisheittelymusaa. Ja nythän voitais tehdä oikeastaan sillä lailla, että nuo sovitaan sillä lailla, että tuota naaraspuoliset rupee tuossa tanssilomassa riisumaan noita uroita niin pitkälle kuin kantti kestää ja pokka pitää. Niin me katsellaan täällä sitten, että mikä on se poikien syksy kalsarin muoti täällä, että vähintään kalsareille, eiks niin tytöt? Et siitä vain ihan vapaasti. Eli yksi kipale kuteitten poisheittely musiikkia. Sänkyyn eilen saattelin sun. Ai niin, saattelin vaan. Silloin paijas löysikin mun. Pääsin pakenemaan. Kenkiin loikin vain. Karkuun juoste sain. Ilman vaatteitain. Paijas kukku jäi vaan kannoillain. Se oli viuhahdus. Karmea öinen tosi viuhahdus. Nauran uuden se oli viuhahdus. Yössä vain paljas pylly juostessa hylly kun mä viuhahdin. Yeah. Alkuun kiersin korttelin vaan, oppas kiinnostavaa. Seuras kansa ikkunoistaan, sait siis sympatiaa. Hurraa huudot sain, painoin parastain. Paijas seuras vain, niin kuin varjo aivan kannoillain. Se oli viuhahdus, karmea äinen tosi viuhahdus. Nauran uuden se oli viuhahdus. Yössä vai paljas pylly juostessa hylly, kun mä viuhahdin. Kantaan vielä pollarin sain, vain niin, pollarin myös. Karkuun häntä pääsyten vain, mietit pahnoilla yös. Sellin jakas sain, paijas kanssa vain. Vahtiin rinnakkain, lyöden kättä päälle naurattain. Se oli viuhahdus.
viuhahdus. Karmea öinä tosi viuhahdus. Nauran uuden se oli viuhahdus. Yössä vai paljastui juostessa hylly kun mä viuhahdin. Se oli viuhahdus. Karmea öinä tosi viuhahdus. Nauran uuden se oli viuhahdus. Yössä vai paljastui juostessa hylly kun mä viuhahdin. No niin, sillä lailla sitä pitää viuhahtaa oikein kunnolla. Ja se oli viuhahdus, karmea öinä tosi viuhahdus. Nauran uuden se oli viuhahdus. Yössä vain paljastui juostessa hylly kun mä viuhahdin. Se oli viuhahdus. Karmea öinä tosi viuhahdus. Nauran uuden se oli viuhahdus. Yössä vain paljastui juostessa hylly kun mä viuhahdin. Viuhaheltiin siinä Kipaleessa. Jaha, joo. Ai oikein noin kunnolla viuhahdettiin, joo. Selvä. No niin. Kyllä se aina käy. Annetaan aplodeida meidän hieman viuhastajalle. Totta kai. Näin se pitää olla. Seuraavana voitais sitten ottaa semmoista pientä. Niin, siinä mielessä, että mehän kyllä tiedetään, että minä itse henkilökohtaisesti en ole koskaan käyttänyt tommosia mitään alkomobiililaitteita, niin kuin hyvin tiedetään. Mutta siitä huolimatta tuossa on kyllä tullut tehtyä muutama semmoinen otanta, eli ottolaulu. Ja seuraavana otamme semmoisen vähän karmeamman muodon siitä otantalaulusta. Tempoltaan kappale on vähän tuommoista niin kuin polskahtavaa masurkkoa, mutta sitähän te kaikki osaatte oikein hyvin tanssia. Tehty varmaan umpiluusta, kaikki nestemäinen valui alas suusta. Pärstältäni olin niin kuin punatulkku, ja kavereiden mielestä jo aivan täysin mulkku. Mä aina remusin ja rahaa kippasin, ja kavereiden paukut vielä salaa kippasin. Mä olin häirikkö, mä olin häirikkö, aina öykkäsin ja möykkäsin ja naiset säikytin. Rokilasin vielä jonkun syliin läikytin. Mä olin häirikkö, mä olin häirikkö. Häirisänkee tunkee mahtainen, kun sika käyttäytyy. Siis siellä missä liikutaan myös aina näyttäytyy. Siis käytöksellään kerään kaiken huomioon. Ja siitä kovan ryhtymaiden saanut Suomi on. Hyvä Suomi, hyvä Suomi! Siis tiedätkö mikä on epäkaupallisesti tehty? Se on se, joka ei mene kaupaksi. Niin, se on näin yksinkertainen asia. Soittiin puhki ja läpi pitkin tuolla. Ihmiset soitti siis, että neula tuli sieltä, niin kuin automaateissa tulee neula niin kuin sieltä toiselta puolelta pihalle. Niitä ei ole kauhean monta levyä. Ja mä voin kertoa, mikä sen biisin nimi oli. Se oli yksinkertaisesti haistakaa paskaa koko valtiovalta. Se oli siinä joku juttu. Niin kuin kissa paska maistui aamuin suussa, silloin alkoi aate itää umpiluussa. Voishan sitä elää varmaan fiksumminkin, ja kavereiden kanssa ottaa tyylikkäästi drinkin. Mä aina remusin ja lemusin ja rahaa kippasin, ja kavereiden paukut vielä salaa kippasin. Mä olin häirikkö, mä olin häirikkö, aina öykkäsin ja naiset säikytin. Rokilasin vielä jonkun syliin läikytin. Mä olin häirikkö, mä olin häirikkö. Häirisänkee tuntee mahtailee, kun sika käyttäytyy. Siellä missä juhlitaan myös aina näyttäytyy. Siis
käytöksellään perään käyten huomioon. Ja siitä kovan ryhtymainen saanut Suomi on. Hyvä Suomi! Hyvä Suomi! Ja meillä on tässä virhe yleensä koko tässä järjestelmässä, että nämä vanhat kundit saa liian kauan päättää asioista. Se on virhe. Se on täydellisesti virhe siis. Mä olen niin saatana sitkeä jätkä, että mä lähden tästä vasta 52 vuoden kuluttua. Mä olen itseni kanssa sopinut tämän jutun. Kuinka vanha sä oot 52 vuoden päästä? 94. No kaikki alkoi siitä, kun mä lomarit sain. Sitten juhlan kunniaksi ihan täyden kokan hain. Eikä siinä turhaa liioinni koteltu lain. Nollesti kiersi ringissä ja vähän irvisteltiin vain. Kun ei tippa tapa ja ämpäriin ei hupu. Kun on alkuun päässyt, niin alkaa mennä vaan. Ja minä kaikki naiset tietenkin. Ja siitä eteenpäin noin. Sitä aloitettiin, se oli täys blues. Ihan tummien poikien nevästä, paksuhuulisten, just niin kuin sanotaan, vitsinä. No okei, sitten ruvettiin jatkaa. Saarille. No niin, siinä oli se, että jatko. Ja viideltä saunaan. Ne on kaikki blues-pohjaisia ja duuriin tehtyä. No sitten tuli pikkusen iloisempaa, kun mä rupesin siinä 70, ei kun 67, sanotaan nyt ihan tarkasti, niin vähän miettivät, että täytyyhän sitten nyt vähän Suomen kansalla ilostakin olla, kun kaikilla muillakin on ilosta. Sitten tehtiin tää. Ei tippa tapa, lämpäriin ei huku. Ei tippa tapa, ja ämpäriin ei huku. Kun on kun päästy, niin antaas mennä vaan. Antaas mennä vaan. No kaikkihan me täällä ollaan pieni hetki vaan. On aivan turhaa mammonaa näin koota päälle maan. Joku toinen kuitenkin sen dokaan aikanaan. Juodaas kaikki nyt ja juokoon suku omiaan. Ei tippa tapa ja ämpäriin. Mitä tässä on? Ei mitään. Nolla. Eli näitä myydään tuolla kaupassa kauhean paljon. Ja ne yleensä jää aika tyhjiksi. Mutta sitten kun ammattijätkä rupeaa pikkusen niinku kirjoittelemaan, niin ensin tehdään tommonen noin vaikka. Se pannaan tuolta. Tehdään. Noin. Nyt meillä on jo kaksi passua. Noin ja vähän tiukempaa linjaa. Nyt ruvetaan menemään niin tiukkaa linjaa, että suomalainen soittaja rupeaa olemaan sitten pikkusen sukset sekaisin jo tässä vaiheessa. Toi, että alennusmernaa. Joo, tähän ei suomalainen soittaja kato pääse millään enää mukaan. Ei se kerkiä. Se
kerkiä. Siis, eli mä tein jo liian vaikeeks tän. Se on täysin mahdottomuus, kun suomalaiset soittajat ei osaa soittaa, saatana. Eihän se mun vikani voi olla. Kun jätkät sanoo studiolla, että käde puuttuu. Sitten kirjoitetaan C vai nyt kirjoitetaan basso. Vain elämäisen enempää, kaikki tää koita ymmärtää. Elämäisen enempää, kesä tää kohta taakse jää. Tämä on nyt sitä luomista sitten, kuinka se kirjoittanut passoskaalaa tälle peruspohjalle. Niin, niin tuossa on nyt tämä perustemma kummallekin niin kuin sitten. Tässä on nyt kaksi evästä. On syksy yö vielä kansasoon, pysty lyödä kaisikkoon. Taikaan ja nevossuudelmaan. Vain elämäisen enempää, kaikki tää koika ymmärtää. Että tässä on niinku perusteema, sitten on bassonsoitto ja sitten sen jälkeen ruvetaan rakentaa tähän kuoroa ja näitä, no soittajat kulkee tätä linjaa tietysti koko ajan. Sin kanssa tiimiä, me ei tiedetä siinä vaiheessa, kun me tehdään. Joo. Se nauha pyörii siellä studiolla. Kun me tehdään se tavara, me ei tiedetä siitä yhtään mitään. Joo. Ihmiset päättää itse. Joo, joo. Tässä pari ihmistä on mainittu jo tällaisen niin kuin tuotteen. Sä mainitsit Veksisalmen. Kuinka paljon sä olet Veksisalmen tuote ja kuinka paljon on Anttia mukana? 100%. Ei, kun me ollaan tiimi. Meitä on kaksi kaveria. Me ollaan ihan pikkupojasta asti tehty musiikkia niin kuin sillä Viksi runoilee ja niin mä sävellän ja sitten me tehdään, mistä on kiva tehdä. Jaa. Ja me tehdään ja tuota, jos menee niin menee, jos ei niin ei. Sä oot säveltänyt jotain itse. Jotain? Niin alun perin, eikö sokki aloittanut itse niin kuin? Koko ajan. Paikkakunta kappale, joka kertoo yhdestä ihan pienestä kylästä tässä, ihan Manchester Cityn, eli niin kuin Tammerforsin vierestä. Ja se on niin pikkuinen kylä, että tuskin kannattaa mainita, mutta kun kapakarovesta menee pihalle ja 2000 kilsaa ja rapioita päälle otetaan, niin perillä ollaan komeesti. San Pauli ja Reverbaan. Kauan etsin, kauan kuin.
viimein saavuin Hampuriin. Muistoihini sinut suljin, kaipaan Elven kaupunkiin. Kauniit naiset lauluviiniin, kaikkialla kaikui vain. Meidät tietoi serpentiiniin, yhteen silloin sinut sain. San Paulia Reeperbahn, sinne veri vetää uudestaan. Naisiin ei manner maisimie, tie suureen maailmaan. San Paulia Reeperbahn, sinne veri vetää uudestaan. Sun kolibriin ja humumie, tie suureen maailmaan. Kaiken päivää sekä yötä kansas kaksin juhlittiin. Toiset tekivät kai työtä. Me vaan mentiin tuonne seurahuoneelle ottaan ihan pienet vaan. Ja tuttu lause samanlaisen. Päivä saatiin alkamaan. Karnevaalit, kauniit naiset. Teitä kaipaan aina vaan. San Pauli ja Reeperbahn. Sinne veri vetää uudestaan. Naisiin ain manner maisiin vie tie suureen maailmaan. San Pauli ja Reeperbahn. Sinne veri vetää uudestaan. Sun kolibriin ja humu vie tie suureen maailmaan. Joo, kiitoksia. Ei tää nyt vielä kyllä loppunut. Kiitos vaan. Kiitos kauheesti. Joo, ihan tää oli nimittäin vasta melkein niin kuin alullaan tää kappale. Tässä on nimittäin ihan pikkuinen juttu vielä tässä lopussa. Semmoinen kuin la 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 la. Mä lähden siitä, että mä olen pystynyt tekemään semmoisen asian, josta ehkä olen ollut joskus aikanaan itse pikkupoikana katkeran, koska silloin ei ollut mitään viihdettä. Ja musta on kiva tehdä sillä lailla, että kun ihmiset tekee raskasta duunia ja tommoista tuolla, jos mä pystyn viihdyttämään heitä, 100%, että niillä on kivaa, niin silloin mullakin on kivaa. Mutta sä oot niinku maksanut välillä siitä aika kovaa hintaa. Kovaa hintaa koko ajan. Onko sulla ikinä sellaista fiilistä, että helvetti, kun mä olisin tehnyt jotain muuta? Ei mä voi, kukaan ihminen ei voi mennä taakse. Ei voi, mutta ajatuksissa voi mennä. Ei voi mennä, eikä kannata mennä. Se on. Koska reaaliaika on se, mikä se on. Nyt ollaan vuodessa 1990 ja sillehän me ei voida mitään. No niin, ja minä sanon tältä erää, tärö, tärö ja moro moro ja heippa heippa ja voikaa oikean paksusti. Mekin koitetaan, se on moi! Mä olen aika jäävierustelmaan itse omaa tavarani, koska mä oon aina antanut ihan vapaat kerta. Tossa kansa, te päätätte.